Antti Karjalainen, HPK Lukko 2-0. Sulle varmaan aika merkityksellinen peli, kun se alkukauden joukkue vastassa oli ja pääsit nollaamaan heidän. No joo, totta. Kyllähän se hyvältä tuntui, että vielä voittajasta vielä siihen nollapeliin. Lopussa oli vielä vähän silleen jännitystä, että tuli se jäähy ja otti veskaria vielä pois ja pari poikkaakin siinä. Että onneksi hoidettiin vielä loppuun asti, niin oli hieno homma. Jos sen lopun jättää sitä pois, niin millainen tämä muuten oli maalivahdin kannalta tämä ottelu? No siis kyllähän me parempi joukkue oltiin, että luotiin enemmän laadukkaita maalipaikkoja, paljon ylimahyökkäyksiä läpi ajoja. Ja siinä tuossa kolmannessa erässä sanottiin, että loppu pois, mutta eihän niillä ennen sitä ollut oikeastaan paikkoja, että siinä ne saa se pari paikkaa, mutta ei oikeastaan siinä kolmannessa erässä niin ei niinku hirmu kirja saanut päällä sitä aikaisemmin. Pelasit tänään kauden ja huudas toisen nollapelin. Sulle ilmeisesti toi seuran vaihto kesken kauden, niin se olikin aika onnellinen tapahtuma. No joo, sitten kun jälkeenpäin miettii, niin on kyllä viihtynyt tässä mennessä hyvin. On mennytkin ihan hyvin. Että ei kyllä voi valittaa. HPK on nyt neljäntenä sarjassa huomenna nopealla aikataululla Ouluun ja siellä Kärpät vastassa. Tämä on tätä liigakiekkoriaan arkea, mutta varmaan pelaajille maistuu. Kyllä. Ja sitten Helsingistä. Helsinki on niin lyhyt matka ja siitä lennetään, niin ei se matka ole eikä mikään. Että päästään sitten joo. Sinne Ouluun vähän hotelliin lepäilemään ja sitten illalla pelaa. Minkälaista peliä huomenna odotat? No kyllä varmasti fyysinen peli ja sitten Kärpät nyt on aina hyvä joukkue. Varmaan todella laadukas peli on tulossa. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos.